Oikein hyvää keskiviikkoiltaa, hyvä YouTube, tässä Metsi Pelaajainen, terve. Eli tänään 6. päivä marraskuuta, mä lunttaan vähän, kello 20.40. Ja mä ajattelin tehdä tällaiseen ilmoitusvideon kautta V-Lokki-videon tässä näin, eli otetaan ihan kärkeen nyt tää ilmoitusluontoinen asia, jos joku nyt ei jaksa katsoa tätä videoa loppuun. Elikkä se aika on jälleen koittanut, mitä monista on kysellyt ja pyydellyt ja huhunut vähän perään, että mikäs tää meininki on, mutta tilanne on nyt tämä. Slimi on palannut kuvioihin ja mä ja Slimi ollaan tänään pelattu, ja itse asiassa pari päivää pelattu Battlefield 4 multiplayeria yhdessä. Ja meikäläinen tosiaan nauhoittanut materiaalia siitä, ja mä ajattelin, että mä nyt kysyn teiltä, että miten te haluatte sen Battlefield 4 materiaalin. Haluatteko te sen niin, että se on leikelty, eli NS-kollaasivideo, eli siinä on niinku parhaat jutut ja läpät pienessä paketissa. Joka tarkoittaa sitä, että niinku mä ja X tehtiin GTA 5 hassutteluvideon, siinä oli mitähän helvettiä, tunti 20 about me kuvattiin sitä. Ja me saatiin siitä 12 minuutin pätkä. Eli se tarkoittaa sitä, että videot on lyhkäsempiä, tulee paljon niinku harvemmin. Tai niinku hitaammalla tahdilla. Vai haluatteko sitä leikkaamatonta settiä, eli sitä ei ole leikattu millään tapaa, että pistetty pätkät yhteen, vähän niinku fiksattu ja hiottu. Ja laitetaan tuupi, eli tarkoittaa sitä, että noin 30 minuutin pätkiä. Läppää tulee silloin tällöin. Satunnaisesti siis, toisin sanottuna, että miten te haluatte, että pitääkö sitä leikellä sitä materiaalia vai sitten niinku ihan pitkinä jaksoina. Mulla on tällä hetkellä koneella vissiin 4 tai 5 jaksoa valmiina sellaista pitkää jaksoa, eli niinku 30 minuutin pätkiä. Eli mä oon nyt sen verran tehnyt ainakin niitä kunnollisia. Mä en niin mielellään tekisi sitten niinku sekä että kollaasipätkiä ja sitten niinku ihan full length videoita NS meinaan, koska se hidastaa tahtia vielä entisestään sitten, että se olisi melkein niinku parempi, että joko tai ei. Että miten te sitä videosta haluatte. Ja toinen peli. Toinen. Me ollaan aloitettu toinenkin peli ja se on Saints Row 4, mitä te olette nyt vinkunut aika paljon. Ja sama juttu koskee Saints Rowta. Haluatteko te niinku koko pelin niinku NS Let's Playnä leikkaamatonta settiä, mitään ei ole jätetty pois? Vai haluatteko siitä vaan muutaman videon, missä on niinku kerätty parhaat läpät ja jutut yhteen pelin puolesta, myös mun ja Slimin puolesta? Tää Saints Rowta mä oon nauhoitellut tässä about semmosen 1,5 tuntia, ja mä en oo editoin yhtäkään pätkää valmiiksi, joten siinä on vähän sama juttu, että elikkä Battlefield. Hyvä Hinuri, nyt kyllä, että energiaa juomaan, sinä olet yksi meistä. Ja Saints Row 4. Musta barbaari. Ei oo neekeri. Elikkä, mitä te haluatte tätä? Leikelläänkö materiaalia vai pidetäänkö ihan kokonaisena pätkinä, niin saatais tänne tuupiin sitten materiaalia kyseisestä peleistä, koska te ootte vinkunut niitä aika paljon ja musta tuntuu, että te ootte ansainnut sen. Joten pistäkää kommenttia tohon laariin. Paljon isosti kommenttia tonne noin. En osoittanut mun kullia. Eli kommenttia tonne boksiin nyt sitten vaan, että miten te haluatte niitä Baffa ja Saints Row hassutteluja ja seikkailuja mun ja Slimin kanssa. Leikattuna vai koko pätkinä? Ja mennään nyt siihen itse aiheeseen sitten, kun tää ollaan käsitelty. Jos tää nyt vielä joku on videon parissa, no ihan sama, mä höpötän tässä silti. Otetaan sillä ihan perussetia, että mitä mulle kuuluu. No mullehan kuuluu totta kai hyvää, ei mitään niinku probleemaa minkään asian kanssa. Ja aamuvuoro. Töistä parasta. Ei huono. Aamu 7 töihin, kello 3 päivällä vittuun. Ei paha, siinä on niinku päivällä niinku aikaa tehdäkin vielä jotain. Niinku tänään, pelata pelejä ja nauhoittaa niitä. Ja niin nyt on keskiviikko, huominen yli huominen pitäisi vielä jaksaa ja sitten olisi 3 päivän viikon loppu, eli lauantai, sunnuntai ja maanantai. Ja mitäs mä meinaan viikonloppuna tehdä? No perjantaina varma, mä en ole ihan varma, mutta voi olla, että kavereita tulee kylään ja siinä ehkä tulee bissä tai toinen kumottua sitten pelailun yhdessä. Ei siis siitä, että mä tekisin jotain videoa siitä, kun kaverit tulee kylään, mutta pelataan lätkää ja sun muuta ja maistetaan ollut just toinen. Lauantai varmaan menee darrassa todennäköisesti ja sunnuntai ja maanantai varmaan menee pelailla sitä Slimin kanssa, että mä ja Slimi ei olla tekemisissä ainakaan perjantaina ja lauantaina, että se on aika lailla se sunnuntai ja maanantai juttu sitten, että milloin me pelaillaan ja tehdään matskua todennäköisesti. Tai siis niin mä ainakin vähän ajattelin tämän jutun omassa päässäni.
Että tota, ei mitään ihmeestä tapahtunut. Syksy on tullut, vettä tulee, ensi pakkaset ja lumet, ne on haihtunut. Niitä nyt on ollut tässä pitkään aikaa. Paskakeli. Eilen oli ihan vitunmoinen myrsky. Naapurin noin perkeleen puutarhakalusteet on lentänyt mun takapihalle. Se penkit ja pöytä. No mä en oo niitä jaksanut siirtää. Olkoot siinä, niin ne on mun maalla, ne on mun omistuksessa. Ei vaan. Mutta tota niin ei niinku mitään erikoista oikeastaan tapahtunut, että pyrin saamaan pelejä läpi ja yritän tehdä hitaalla ja varmalla tahdilla niinku tähänkin asti. Ja toivottavasti te olette ollut kärsivällisiä, että jaksatte ottaa meitsillä sit sitä videoa. Kyllä sitä tulee, kyllä mä yritän tehdä niitä mahdollisimman usein sun muuta, mutta mulla on sitten välillä totta kai muutakin tekemistä. Mutta joo hei, tää oli tämmönen kohtuulyhkäinen setti, että. Mut hei, pistäkää kommenttia, mitä haluatte Päffä nelosta ja Saints Row nelosta. Sanoinko mä aikaisemmin Saints Row nelonen vai kolmonen, en mä tiedä. No, nelonen joka tapauksessa. Pätkittynä vai the whole fucking show. Ja tota, kertokaa nyt mitä teille kuuluu, mitä olette puuhannut ja tehnyt ja... Ja mä haluaisin tietää, että mitä te ootatte mun kanavalta tällä hetkellä, että minkälaista settiä te haluatte ja mistä pelistä ja niin päin pois. Kertokaa ja antakaa mulle vähän ideoita ja tällä enää, niin mä sitä voin yrittää parantaa tätä kanavani toimintaa ja sisältöä ja niin päin pois. Joten pistäkää, mä haluan vitusti kommentteja näistä kaikista asioista, mitä mä tässä äsken luettelin. Mutta ei kai siinä mitään, meitsi kiittää ja kuittaa ja lyön editoiden tän videon ja yritän saada tän tänään tosiaan YouTubeen. Kello on 10:50. Mä menen viimeistään 10:00 nukkuun, joten voi tehdä aika tiukkaa, että voi olla, että tää menee huomisen aamulla sitten tää video, mutta se nähdään sitten, ei mitään, se on moro. Millä vituneella toi? Joo, paskapeli. Se on niinku tiesi samaan tien, että joo, noin, sä oot siinä nurkan takana, mä tapaan sut. Valhankin.